Juha Ahvio, Gender vallankumousta lietsotaan nyt avoimesti kouluihimme, kirjoitin 1970-luvun Pirkkalan marksilaista opetuskokeilua ja siihen liittynyttä aivopesua käsitelleessä blogissani 15. toukokuuta 2016 siitä, miten kulttuurimarksilaisen vasemmistoradikaali HLBTIQ, Gender vallankumous on jo pidemmän aikaa edennyt vai vihkaa myös Suomen koululaitoksen sisällä. Nyt. Kun uusia opetussuunnitelmia aletaan vähitellen ottaa käyttöön ja soveltaa paikallistasolla, aletaan genderideologiaa vyöryttää julkisuuteen täysin avoimesti. Esimerkiksi voidaan ottaa Helsingin yliopiston yhteydessä 17. toukokuuta 2016 järjestetty seminaaritilaisuus Kaikkien koulu, miten koulu kohtaa sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuuden seminaari järjestettiin niin sanottuna kansainvälisenä homo ja transfobian vastaisena päivänä ja tilaisuudessa saivat puheenvuoron genderideologiaa edustavat tutkijat, opettajat, opiskelijat sekä kansalaisyhteiskunnan ja politiikan vaikuttajat. Tällaisiin politiikan vaikuttajiin lukeutuu vihreiden kansan edustaja Jani Toivola joka myös puhui edellä viitatussa seminaarissa, niin sanotun sukupuolineutraalin avioliittolain tultua hyväksytyksi eduskunnan äänestyksessä marraskuussa 2014 edustaja Toivola julisti, oikeaoppisen kulttuurimarksilaisesti, eduskunnan puhepöntöstä, että tämän äänestyksen myötä koko kulttuurimme alkaa muuttua ja myöhemmin Toivola lausui tähän teemaan liittyneessä eduskuntakeskustelun puheen vuorossaan toivovansa uuden sukupuolineutraalin avioliittolain selkeyttävän sitä eduskunnassa ja Suomessa yleensä saa näistä asioista sanoa ja mitä ei, mihin suuntaan koko kulttuurimme siis toivolan mukaan nyt muuttuu ja mitkä linjaukset alkavat normittaa sitä, mitä Suomessa saa ajatella, kannattaa ja puhua. Kansan edustaja Toivolan puhdas linjaisin genderideologinen ja totalitaarisen utopistinen vastaus on luettavissa hänen omilla nettisivuillaan 18. toukokuuta 2016 julkaisemastaan artikkelistaan 14 askelta kohti tasa-arvoisempaa koulua jossa Toivola haluaa laittaa jakoon edellisenä päivänä yliopiston gender-seminaarissa kuulemansa arvokkaat askeleet uuden sukupuolineutraalin kouluyhteisön luomiseksi ja tämän myötä uuden sukupuolineutraalin ja tasa-arvoisen Suomen luomiseksi. Mitkä ovat kansanedustaja Toivolan kannattamia arvokkaita askeleita ja niin sanottua uutta normaalia määrittäviä linjauksia? Ensimmäinen. Lopetetaan oppilaiden kutsuminen tytöiksi ja poiksi. Toiseen käytetään oppilaasta sitä nimeä, mitä hän itse haluaa. Kolmanteen muodostetaan istumajärjestykset, ryhmät ja jonot muun kuin sukupuolen perusteella. Neljänteen puretaan sukupuolen perusteella muodostetut opetusryhmät. Viidenteen tehdään koulun vessoista yksittäisiä ja jätetään ne merkitsemättä tytöt pojat. Kuudenteen otetaan yhdenvertaisen ja sukupuolisensitiivisen toimintakulttuurin rakentaminen vakavasti. Seitsemänteen aloitetaan kokonaisvaltainen, ihmisoikeuksiin perustuva, ikätason mukainen seksuaalikasvatus heti ensimmäisellä luokalla. Kahdeksanteen tarkastellaan yhteiskunnan ylläpitämiä normeja eli oletuksia siitä, millaisia ihmiset ovat, ja puretaan normia kahdesta sukupuolesta ja heteroseksuaalisuudesta. Yhdeksänteen kunnioitetaan jokaisen oikeutta määritellä tai jättää määrittelemättä itse itsensä. Kymmenes. Tehdään huolellisesti koulun oma opetussuunnitelma ja suunnitelma oppilaiden suojelemiseksi väkivallalta, kiusaamiselta ja häirinnältä. 11. Puututaan tiukasti, mutta ratkaisu keskeisesti kiusaamiseen ja ristiriitoihin. 12. Tarjotaan oppilaille oikea-aikaista terveydenhuoltoa ja tukea kouluterveydenhuollon kautta. 13 tuodaan esiin sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuus myös vanhempainilloissa. 14. Jos oppilaan hyvinvointi sitä vaatii, turvaudutaan lastensuojelun apuun. Mietti tarkkaan, mitä kaikkea nämä askeleet ja genderideologiset linjaukset todella sisältävät, etenkin erikseen korostamani linjaukset 1,7, 8 ja 14. Teesit merkitsevät mielikuvitusutopistista ja fanaattista sosiobiologisten todellisuuksien kieltämistä kahden vastakkaisen sukupuolen olemassaolo ja sukupuolijakoa edellyttävä suvullinen lisääntymismekanismi objektiivisena todellisuutena ovat ihmislajien perustavimpia geneettisiä ominaisuuksia. Nyt aletaan kuitenkin vaatia, että nämä todellisuudet on kiellettävä ehtona utopia onnelliseen mieli hyvä tasa-arvoon päästäksemme, ja huomaa, jos heteroseksuaalisuus on jokin ihmisen itse itselleen rakentama kulttuurillinen normi, joka voidaan ja joka tulee purkaa, Tulee samalla toki myös puretuksi yhtä keinotekoisen inhimillinen homoseksuaalisuuden normi, jos sukupuolia onkin nyt niin monta erilaista kuin on inhimillisiä persoonia, kuten nykyinen opetushallitus on mitä ilmeisimmin taipuvainen olettamaan ei ole mitään mieltä puhua samaan sukupuoleen kohdistuvasta seksuaalisesta orientaatiosta. Sukupuolihan on näin ollen ihmisen mielessä mielikuvitusena ja tunteena, eikä kukaan ulkopuolinen kykene suoraan toisen ihmisen mielikuvitusta eikä tunnetta tavoittamaan eikä ottamaan käsittelys määritelmällisesti haltuun. Kukaan ulkopuolinen ei tällaista määrittelyä kykene tekemään eikä edes saa tällaiseen määrittelyyn ryhtyä, koska tämähän olisi jo sortavaa valtapolitiikkaa, mutta vielä vähän aikaa sitten kiivailu homoseksuaalien ihmisoikeuksien puolesta ja kahden samaa sukupuolta olevan keskinäisen avioliiton solmimisoikeuden puolesta oli eettisesti kaikkein ylevintä mitä kuvitella saattaa. Nyt kuitenkin kuulemme, että sukupuolia onkin mahdollisesti jopa seitsemän miljardia erilaista, ja vieläpä, että nämäkin sukupuolet ovat liukuvan muuttuvia. Tuskin voi tällöin löytyä kahta samaa sukupuolta olevaa henkilöä. Toisin sanoen nyt propagoitu täysimittainen genderideologia kumoaa ja tekee tyhjiksi kaikki ne ylevät perustelut, joita sukupuolineutraalia avioliittolakia ajettaessa kuulimme. Yhdeksäs linjaus edellyttää uskoa siihen, että ihmisyksilö todella kykenee määrittelemään itse itsensä mielikuvitusensa, toiveidensa, halujensa, tahtonsa ja valintansa voimalla. Tässä tunnustetaan uskoa täysin voluntaristiseen ontologiaan eli siihen, että ihmisellä ei ole mitään pysyvän objektiivista olemusta ja että ihminen kykenee tahtomaan itsensä millaiseksi hyvänsä. Vilkaan mielikuvituksen ja haaveellisuuden lisäksi tällainen olettamus edellyttää sifi-henkistä teknofuturistista uskoa siihen, että ihmisen itsensä rakentamat teknologia on vihdoinkin tehnyt mahdolliseksi sen, että ihminen kykenee irtautumaan ihmisolemukseen orgaanisen väistämättä liittyvästä biologisruumiillisesta ulottuvuudestaan. Kuten varsin gnostilais-spiritualistisesti haikaillaan Lontoossa vuosina 1971 ja 1978 julkaistussa marksilais-vallankumouksellisen Gay Liberation Frontin manifesto-dokumentissa, joka jo sisältää genderideologian konstruktivistiset perususkomukset patriarkaalisen heteronormatiivisuuden turmiollisuudesta ja kulttuurisidonnaisuudesta. Seitsemäs linjaus tarkoittaa käytännössä pienten lasten ohjelmallisin genderseksualisoinnin aloittamista ja erilaisten suoja-aikarajojen asettamista kyseenalaisiksi. Erikoista on sekin, että sukupuolen käsitteen ei biologisuutta, ruumiista riippumattomuutta ja mielikuvitusellista subjektiivisuutta painottava genderideologia vaatii vessojen, joissa toteutuvat perustoiminnot ovat varsin ruumiillis, biologisia, määräämistä yhteisiksi. Biologia on kuin onkin, sittenkin, tärkeää ja oleellista sukupuolen kannalta, näemme. 14. linjaus, johon sisältyy suoranainen uhkaus, merkitsee sitä, että julkinen lastensuojelutoimi pitää valjastaa genderideologian pakko hyväksymisen käsikassaraksi, jos oppilaan hyvinvointi määritellään siten kuin genderideologiset HLBTIQ-aktivistit edellyttävät on kaikenlainen vähäinenkin kritiikki gender, ideologian vaatimuksia ja mielikuvituskäsitteitä ja niiden käytäntöön soveltamista kohtaan tulkittava tuhoisaksi väkivallaksi ja kiusaamiseksi sekä häirinäksi, jollaiselta valtion on kaikki lapset vaikka pakko toimin pelastettava ja varjeltava. Valtion ja sen konsultoimien HLBTIQ-asiantuntijoiden on oltava se taho joka vastaa Suomen lasten ja koululaisten kasvatuksesta aitoon ja todelliseen ja turvalliseen eli genderideologian vaateiden mukaiseen ihmisyyteen. Jos lasten vanhemmat edustavat jotakin muuta katsantokantaa tai maailman katsomusta, sen pahempi vanhemmille, valtion on silloin pakko pelastaa lapset vanhemmiltaan. Muun muassa tällaisten arvokkaiden askeleiden ottamista vaatii kansanedustajajani toivolla koko Suomen koululaitokselta, jotta koko kulttuurimme muuttuisi ja jotta suomalaisten ajattelun, mielipiteen ja sananvapaus saataisiin rajoitetuksi punavihreän maailman edellyttämän uuden normaalin mukaiseksi. Toivolan teesit ovat siis peräisin biologian ja maantiedon opettaja Elina Särkelän esityksestä, jonka hän piti edellä mainitussa seminaarissa. Särkelän kyseisessä tilaisuudessa pitämään puheeseen kannattaa tutustua. Särkelän tekstistä käy ilmi, että hän puolestaan on saanut teesiensa sisällön osaltaan Suomen kouluissa syksyllä 2012 julkisen verorahoituksen tukeman aloitetun Normit Nurin hankkeen materiaaleista. Tähän materiaaliin lukeutuu Setan vuonna 2013 julkaisema ja opettajille suunnattu Älä oletta normit, nurin, normikriittinen käsikirja yhdenvertaisuudesta, syrjinnän vastustamisesta ja vapaudesta olla oma itsensä, Seta julkaisuja 22, jonka ovat kirjoittaneet seksuaalianarkistina julkisuudessa esiintynyt Atlas, Entinen, Akulina, Saarikoski ja Koveiro, tämäkin teos joka aiton marksilaiseen tapaan ilmoittaa haluavansa kumota myös syrjivän sortavat luokkanormit, kannattaa lukea huolellisesti kannesta kanteen, jos haluaa ymmärtää, mistä kouluihimme nyt juurrutettavassa kulttuurimarksilaisessa genderideologiassa on kyse.